se on nyt sun vuoro, Speedy. Ja se oli helvetin kiva, että sä ehdit tässä välillä ampua pinon roistoja. Yksi on enää jäljellä. Täällä olisi Vesa-Matti Loiri, monitaiturimme Simo. Terve. Ohjaajanerromme Ere Kokko. Toinen ohjaajamme Jukka Virtanen, Nero Hänkin, hän on tänään puikoissa. Pidäkin Häri välillä kolmantena ohjaajana. Me tehdään näitä porukassa näitä hommia, kato. Kukaan ei egoile, eikö niin? Ei. Ei. Sinulta olisi voinut tulla oikea taiteilija. Mä haluan tehdä Ere Kokkosen elokuvia, jos sopii. Disneyn elokuvat on Disney-elokuvia edelleen, vaikka ukko makaa syvään jäädytettynä. Kertaatko sä ihan tosissas itseäsi johonkin Disney? Koko kansa haluaa varmasti tietää, että millaista on olla Svede Vasasen vaimo. Niin. Sulla on joka leffassa uudet vakituiset. Miksi sä haluat tehdä elokuvia? Koska se on kiva. Jaa, poikki! Katos, Pere. Tää ei toimi elokuvassa.